Mä en näe ketään missään. No on tässä näin. No se talon pohjoispuolella. Ai eteläpuolella. Ei kun länsipuolella. Ja itäpuolella. Puolella. Mä en näe vieläkään. Yksi äijä. Yksi. Enää muita. Kertakaa itäpuolelta. Mä näen sen nyt. Ei se huomaa mitään. Ei kato. Keskittykää vaan. Siellä on 2 äijää. Yhdellä on pistooli, yhdellä ei oo mitään. Kaljulla on pistooli. Puhukaa seinän läpi. Eli mä en tiedä missä se dealeri on, mut menkää sen talon taakse. Ei mut silleen järkevä liikahdus. Ei niitä. Se tuo toinen rekka. Mä oon nyt sen talon takana, näettekö te mua? Odottakaa. Aika liikkuva. Mä en näe toista rekkaa näin. Saatte tehdä ryöstön nyt. Tuo tehtävä nyt. Mä en pääs rekka lähtee. Okei. Mä sanon kun ottaa kamaa sieltä niitten autosta, sit menette. Koska muuten ne tajuu. Menette heti koska sit ne on jumissa siinä autossa. Nyt odota. Otatte kummatkin siihen autoon. Yksi lähti takas hakee. Meni dealerille. Toinen autolla. Nyt toinen meni dealerille. Toinen tuli takas. Oliko dealerillä? Joo. Meni autolle. Nyt meni autolle. Nyt mennään. Lähtee menee. Stop guys. This is a robbery. Put your hands up. This is a robbery. We will shoot. We will shoot. Hands up.